Koraniohjelman jakso 51, joka käsittää Ahkuavin suuran, eli suuran 46, Muhammadin suuran, eli suuran 47, ja ehtii vielä aloittaa voiton suuran, eli suuran 48. Ennen luentaa kuitenkin keskustelemme, kuten on jo tullut tavaksi, päivän tekstistä hiukan asiantuntijoidemme kanssa, jotka ovat imami Anas Hasar ja professori Jaako Hämeenanttila. Ahkuavin suura. Miten tämä suura olisi hyvä avata kuuntelijoillemme? No siinä on useita teemoja, jotka voisi nostaa esille, että, että se on ensinnäkin tuo siinä suhteellisen alkupuolella puolella tuo, tuo esillä oleva teema, teema että Korani on, Ensinnäkin se on arabiankielinen kirja ja toiseksi se sitten niin kuin vahvistaa niitä aiempia, eli tässä aiempia pyhiä kirjoja. Eli tässä se sanotaan niin kuin selkeästi, että on ollut, ollut, aikaisemmin Mooseksen kirja, on ollut esikuvana ja armoina, Nyt, nyt tulee tämä arabiankielinen kirja, eli, eli, Korani, joka sitten, sitten, se ei tavallaan niin kumoa sitä Mooseksen sanomaa, mutta se tuo sellaisen niin kuin ikään kuin sen, sellaisen uuden updateatun version tai, se sellaisen niin tarkemman version versio esillä, niin se on varmasti yksi semmoinen teema, joka voi nostaa esille. Sitten ehkä toinen, jos mä otan saman tien vielä toisen tuosta esille, on puolestaan sen jakeen jälkeen aika nopeasti, jakeessa 15 tulee tuo vanhempien kunnioittamisen, vanhempien hyvin kohtelemisen vaatimus, ja on Koranissa aika, aika monessa kohdassa korostetaan sitä, että vanhempia täytyy kohdella hyvin ja kunnioittavasti, ja Perimetiedossa sanotaan, että paratiisi on äitien jalkojen juuressa. Eli se on teema, joka nousee aika paljon aik aik esiin, että onko tämä ainoa, missä, niin kuin ehkä näissä keskustelussa on tarvittu jossain vaiheessa tuodakin esille, että ainoa, missä islam katsoo, että ei pidä noudattaa vanhempia, kun ei pidä totella vanhempia, on, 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 sitten nämä uskon kysymykset, että jos vanhemmat eivät ole muslimeita, niin silloin katsotaan, että tässä asiassa, asiassa on, ei, ei, tietenkään pidä heitä seurata, mutta muuten. muuten, muuten, heitä pitää aina seurata ja aina, aina sitten kunnioittaa. Näistä ehkä vähän vähän ennen, ennen sitä kohtaa, mitä professori mainitsi äsken, niin ihan äh, teistä että hän tässä käsketään muistuttamaan, että äh, Profetomahamat ei ole erikoinen profeettojen keskuudesta, vaan äh, että ei tuonut mitään, mitään erityistä, eikä hän tiedä enemmän, äh, mitä äh, tulee tapahtumaan hänelle kuin aikaisemmat profeetat tietävät. Eli äh, siinä vaan hän odottaa Jumalan. Jumalan tuomiota, kuten, kuten muutkin, ja hänen tehtävänsä on seurata, mitä hänelle ilmoitetaan, vaan varoittajana. tämä, teema toistuu aika usein, mutta tässä on erikoista, että minä en tiedä, miten, miten minun asia päätyy, päättyy, niin sitten enkä teidänkään kohdalla. Ja sitten siinä saman suuren loppupuolella on minusta mielenkiintoinen tuo, kun sinä puhutaan näistä jinneistä, ja sehän on, esiintyy parikin kertaa Koranissa, ja se on muistaakseni esiintynyt meillä kerran aikaisemmin, on puhuttu siitä, että osa, osa näistä jinneistä, näistä henkiolennoista, niin on uskovia. Eli jinnit on sikäli samanlaisia kuin ihmiset, että, että osa on ottanut profeetan sanoma vastaan, kuunnellut sitä ja kääntynyt islamiin ja sitten osa ei ole. Eli ne ovat tietyllä tavalla samantyyppinen kansakunta kuin, kuin ihmisetkin. Niin, tässä, tässä viittaan siihen kohtaan, että, että toi 29, että toi ensimmäinen kerta, kun hän sai ilmoitus, että, että jinnit tulivat kuuntelemaan Korania, niin, että Jumalan ohjaamina. Ja sitten ne lähti varoittamaan kansansa. Ja sitten myöhemmin tulee El Jinnin joka tulee meille myöhemmin luennassa. Niin että tässä tämä kertoo, että Jumala käski näitä tulemaan kuuntelemaan. Ja ilmoitti sitten ensimmäistä kertaa myös profeetan kumppanit sitten alkavat tietämään kuulemaan jotain jinneistä. Tähän kutsuun nähden. Seuraava suura onkin sitten nimetty Profeetan mukaan. Tämä lienee yksi keskeisistä suurista, vai onko näin, arvoisat asiantuntijat? No, se on ainakin keskeinen sikäli, että Profeetta Muhammedin nimi hän ei esiinny kuin neljä kertaa Koranissa, ja tämä on yksi niistä toki siis tässä Koranin nimessä plus tässä suuressa itsessään esiintyy yhteensä, niin kuin Yhteensä mulla esiintyy kolme kertaa se, ja se on todellakin poikkeuksellista, että tavallisesti Korani ei puhu profeetta Muhammedista, tai ei varsinkaan puhu hänestä nimellä. Eli hän esiintyy usein niin kuin sinuteltavana sinä tämän ilmestyksen vastaanottaja. Se toki myöskin tutkijat katsovat, että se on, se on, sinun on puhuteltu Muhammedia, mutta itse nimi ei esiinny, esiinny juurikaan. Se, mikä minusta tässä on mielenkiintoista, on tuossa jakeessa viisi, tuo, kun siinä annetaan ensin tiettyjä, tiettyjä taistelukäskyjä ja sitten, sitten sanotaan, että, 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 tehkää näin, kunnes sodan taakka on laskettu selästänne. Ja tämä on hyvin tärkeä, tärkeä Koranin ajattelumaailman ymmärtämiselle se, että Koranissa on siis islamilaisen näkemyksen mukaan niin kuin sekä universaaleja sääntöjä, jotka on tarkoitettu niin kuin maailmanloppuun asti noudatettavaksi, jotka sitoo kaikkia, ja, kaikkia muslimeita ja aina. Ja sitten on erikseen ne säännöt, jotka on olleet, niin kuin, tai ne, ne, jakeet, jotka on liittyneet johonkin historialliseen tilanteeseen, että on annettu tietyssä tilanteessa annettu tietty käsky, ja sitten se on tarkoitus toimia sen mukaisesti niin kauan kunnes se tilanne on mennyt ohi. Ja tässä tosiaan siis selkeästi sanotaan, että, että käsketään, käsketään niin taistelemaan näitä uskottomia vastaan, ja kunnes sodan taakka on laskettu selästä, niin sitten se käsky on lakannut, lakannut olemasta voimassa, eli se liittyy ikään kuin siihen tilanteeseen, mikä oli siellä Arabian neimimalleja niin kuin nykynäkökulmasta niin Mekan ja Medinan väliseen sotaan. Niin Tämä pitää muistuttaa, että vaikka islam on, on, rauhanuskonto, niin se ei ole pasifistinen uskonto. Niin se, sillä on, on, sääntöjä, jotka, eli ei vaan anneta periksi ja istutaan, vaan, siinä on valtio, joka pitää puolustaa. Ja silloin, kun on sodan, sotakäynnistä ja taistelun keskellä, niin tässä myös ohjataan, miten toimia taistelun keskellä. Tämä ei toimita taistelun ulkopuolella, vaan mm. tämä on se, silloin kun taistellaan, niin sitten se tavoitteena on voittaa sitä taistelua. Siellä puolestaan tuon suuren 47 loppupuolella on, on, on sellainen, joka, joka, sekin on pari kertaa jo, jo esiintynyt, eli, eli semmoinen, missä käsketään nimenomaan yksiselitteisesti tottelemaan profeettaa, siis totta kai totelkaa jumalaisen sanotaan, mutta myöskin totelkaa profeettaa. Ja se on tietysti ollut siinä omana aikanaan tarkoittanut luonnollisesti sitten profeetta Muhammedin tottelua, eli hän on ollut ikään kuin tietyllä yhteisön johtajan asemassa, mutta sitten hänen kuolemansa jälkeen niin muslimit tai valtaosa muslimeista tulkitsee, että tuo tarkoittaa, että muslimien täytyy noudattaa edelleen sitä esikuvaa, jonka profeetta Muhammed on antanut ja joka tiedetään sitten näistä näistä hadith-kertomuksista, joista yhteensä muodostuu sitten profeetan sunna, eli profeetan elämäntapa. Ja nykymuslimit tulkitsevat tosiaan, että nämä jakeet liittyy siihen, että profeetan kuoleman jälkeen, kun ei, ei voida totella profeettaa niin suoranaisesti, niin totellaan häntä, häntä näiden kirjallisten, kirjallisten, jäämistön kautta. Eli noudatetaan sitä kuvaa, mikä, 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 nämä antavat profeetta Muhammedin toiminnasta, ja no, toimitaan sitten ikään kuin profeetta kuin henkilökohtaisesti läsnä auktoriteettina. Niin, tämä on, muistuttaa myös edelleen. Tämä on, tämä on ollut muualla meillä aikaisemmin Koranissa. Niin, eli tämä on vahvistus sille, että sekä totellaan Korani peruslähteenä että profeetan käskyt toisena lähteenä. Ja näin, näin lain lähteet ovat, ja peruslähteet ovat sekä profeetan käskyt että ennen sitä Korani ja Jumalan käskyt. Niin, että Tämän jakson lopuksi ehtii vielä alkaa voiton suora. Millaisen johdannon tai avauksen haluaisitte siitä esitellä lopuksi kuulijoillemme? No, arven kielellä on, on, on sana feteh, ja se on eh, ehkä voitto on aina yksi valinta suomennuksessa. Näin sanoisin, niin, eh, koska puhuta, puhutaan avartamisesta, avaamisesta ei pelkästään sitä, että voittaa, koska siinä, kun voitetaan islamissa, niin tarkoitus ei ole tuhota, vaan silloin vaan annetaan mahdollisuus avaus sille, että mitä, mitä tulee sen seurauksena. Ja todella kun mekään valloitus ja, me, ja voitto siinä, joka tämä Enteile. tämä on suuri, joka tuli entelemään, että tämä tuli tapahtumaan ja lupamaan, että näin tulee tapahtumaan. Niin äh, tämä on äh, ollut myös äh, todella avaus äh, sitten islamille, kun äh, mekan, mekan voitto tapahtui. Niin äh, kun valotettiin mekka ja avattiin sitä niin sitä, sitten se avautui koko araviniemi sen jälkeen. Ja se myös on kuvaava myös sille tapahtuneen. Sen takia armeen kielellä aina kun puhutaan näistä myöhemmin ää, islamin historiassa tapahtuneista valloituksista, niin niistä puhutaan avauksista eikä, ää, eikä valloituksista. Hyvä. Kiitoksia. Siinä myöskin toistuu, toistuu tämän vielä suuren, siinä alkupuolella, joka, joka tähän jaksoon kuuluu, niin toistuu tuo profetta Muhammedin aseman korostaminen tuossa jaksossa. 10, kun ne puhutaan siitä, että ne, jotka tekevät kanssasi ja puuteltu on tietysti Muhammedin kanssasi sopimuksen, tekevät sen Jumalan kanssa. Eli katsotaan, että profetti Muhammed on todellakin tässä Jumalan välikappale maan päällä. Eli hän on se, joka, joka edustaa Jumalaa ja sitten tietenkään ihmiset eivät tee sopimusta suoraan Jumalan kanssa, eivät vaan, että Jumala tulee allekirjoittamaan taivaasta sitä, sitä sopimusta, vaan he tekevät sen sopimuksen sitten profetta Muhammedin kanssa. Että tuo profetan auktoriteetti on juuri, juuri, näissä suurissa, edellisessä suurissa ja tässä on aika vahvasti esillä. Kiitoksia. Kuuntelemme luentaa. 46. Ahkafin suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. H.M. Jumalan mahtavan, tietävän luota lähetetty kirja. Me tosiaan loimme taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan määräajaksi, mutta uskottomat kääntyvät pois varoituksesta. Sano, mitä arvelette noista, joita te rukoilette Jumalan lisäksi? Näyttäkää minulle, mitä ne ovat luoneet maan päällä, vai onko niillä osuus taivaasta? Tuokaa minulle kirja tai jokin viisauden merkki, joka olisi tullut ennen tätä, jos puhutte totta. Kukapa olisi pahemmin eksyksissä kuin se, joka rukoilee Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät vastaa hänelle, vaan ovat ylösnousemuksen päivään asti piittaamattomia hänen rukouksistaan. Mutta kun ihmiset kootaan yhteen, ne ovat hänen vihollisiaan ja kieltävät palvojansa kun selkeitä merkkejä me luetaan niille, jotka eivät usko totuuteen nähdessään sen, he sanovat, tämähän on selvää taikuutta. Vai sanovatko he, hän on sepittänyt sen? Sano, jos olen sen sepittänyt, te ette voi auttaa minua Jumalaa vastaan. Jumala tietää parhaiten sen, mistä te puhelette, ja hän riittää meille todistajaksi. Hän on anteeksi antava, armelias en minä ole poikkeus aiemmista lähettiläistä, enkä minä tiedä, mitä teille tai minulle tapahtuu. Minä vain seuraan sitä, mikä on minulle ilmoitettu. Minä olen vain selkeä varoittaja. Sano. Mitä arvelette, jos tämä onkin Jumalan lähettämä, mutta te ette usko siihen? Eräs israelilainen todisti samalla tavalla ja uskoi, mutta te olette ylimielisiä. Jumala ei johdata pahantekijöitä. Uskottavat sanovat uskovista. Jos tästä olisi jotakin hyötyä, he eivät olisi ehtineet ennen meitä. Koska he eivät ota tätä opikseen, he sanovat. Tämä on vain vanhaa valhetta. Tätä ennen on tullut Mooseksen kirja esikuvana ja armona, mutta tämä on arabian kielinen kirja, joka vahvistaa sen todeksi varoittaakseen väärintekijöitä ja julistaakseen ilosanomaa hyväntekijöille. Niille, jotka sanovat, Jumala on Herramme, ja pysyvät kaidalla tiellä, ei ole pelättävää, eikä heidän tarvitse tulla surullisiksi. He ovat paratiisin asukkaita, ja saavat asua siellä ikuisesti palkkana teoistaan. Me olemme säätäneet ihmisen velvollisuudeksi kohdella hyvin vanhempiaan. Hänen äitinsä on vaivalla kantanut häntä, ja vaivalla synnyttänyt hänet, ja hänen kantamisensa ja imetysaikansa on kestänyt 30 kuukautta. Kun hän sitten varttuu aikuiseksi ja saavuttaa neljänkymmenen vuoden iän, hän sanoo, Herrani, tee minut kykeneväksi olemaan kiitollinen siitä armosta, jota olet osoittanut minulle ja vanhemmilleni, ja tekemään hurskaita tekoja, jotka miellyttävät sinua. Anna minulle hyviä jälkeläisiä. Minä käännyn sinun puoleesi ja alistun sinulle. Näiltä me hyväksymme heidän parhaimmat tekonsa ja kuljemme heidän pahojen tekojensa ohi, he kuuluvat paratiisin asukkaisiin. Tämä on tosi lupaus, jonka me annamme heille. Mutta toinen sanoo vanhemmilleen. Hyyteitä, väitättekö te, että minut herätettäisiin haudasta, vaikka aiemmat sukupolvet ovat menneet menojaan ennen minua? Hänen vanhempansa anovat Jumalaa apuun ja sanovat, voi sinua, usko, sillä Jumalan lupaus on tosi. Hän vastaa, nämä ovat vain muinaisia satuja. Nämä kuuluvat niihin, joiden kohdalla sana on käynyt toteen aiempien ihmisten ja jinnien kansakuntien keskuudessa. He joutuvat perikatoon. Jokainen saa sijansa tekojensa perusteella, jotta Jumala antaisi kullekin ansioittensa mukaan, eikä kenellekään tehtäisi vääryyttä. Uskottamat viedään tulen luokse. Te kulutitte kaiken hyvän tässä elämässänne ja nautitte siitä, Tänään te saatte palkaksenne nöyryyttävän rangaistuksen, koska olitte korskeita ilman oikeutusta ja teitte syntiä. Mainitse Aadilainen, joka varoitti kansansa Ahkafissa. Varoittajia oli ollut ennen häntä ja tuli myös hänen jälkeensä. Palvokaa ainoastaan Jumalaa, sillä minä pelkään teidän puolestanne ankaran päivän rangaistusta. He vastasivat, tulitko vieroittamaan meitä Jumalistamme, jos puhut totta, näytän nyt se, millä uhkaat meitä. Hän vastasi. Kaikki tieto on Jumalan kädessä. Minä tuon teille vain sanoman, jota tuomaan minut on lähetetty. Huomaankin teidän olevan tietämättömiä. Kun he näkivät rangaistuksen lähestyvän heidän laaksojaan, he sanoivat. Tuo on pilvi, joka tuo meille sadetta. Ei, vaan se on se, mitä te olette kiirehtineet. Tuuli, joka tuo tuskallisen rangaistuksen. Se tuhosi kaiken herransa käskystä. Seuraavana aamuna heistä oli jäljellä enää vain autioitunut asuinpaikka. Näin me palkitsemme syntiset. Heille me olimme antaneet suuremman mahdin kuin teille, ja me olimme antaneet heille kuulon, näön ja sydämen. Mutta heitä ei hyödyttänyt heidän kuulonsa, ei näkönsä eikä sydämensä, sillä he kielsivät Jumalan merkit, ja se, mitä he olivat pilkanneet, otti heidät valtaansa. Me olemme tuhonneet teidän ympärillänne olleet kaupungit esitettyämme kaikenlaisia vertauksia, jotta niiden asukkaat olisivat kääntyneet. Miksi heitä eivät sitten auttaneet ne, joita he olivat ottaneet jumalikseen yhden jumalan lisäksi, päästäkseen muka hänen suosioonsa? Ei, ne katosivat heiltä. Siinä olivat heidän valheensa ja sepityksensä. Me annoimme joukon ja tulla sinun luoksesi kuuntelemaan Korania. Kun he olivat tulleet, he sanoivat, kun se oli tehty, he palasivat varoittamaan kansansa ja sanoivat, kansamme, me olemme kuulleet kirjaa, joka on lähetetty Mooseksen jälkeen todistamaan oikeaksi se, mitä aikaisemmin oli. Se johdattaa totuuteen ja suoralle tielle. Kansamme, vastatkaa Jumalan lähettämälle kutsujalle ja uskokaa häneen, niin Jumala antaa teille teidän syntänne anteeksi ja suojelee teitä tuskalliselta rangaistukselta. Joka ei vastaa Jumalan lähettämälle kutsujalle, ei pääse Jumalaa pakoon, eikä hänellä ole muita suojelijoita kuin Jumala. Joka näin tekee, on tosiaankin eksynyt. Eivätkö he ymmärrä, että Jumala on luonut taivaan ja maan, eikä ole väsynyt niiden luomisesta, ja hän kykenee herättämään kuolleet. Hän on tosiaan kaikkivaltias. Kun uskottamat viedään tulen luokse, heiltä kysytään, eikö tämä olekin tosi? He vastaavat, kyllä on kautta Herramme. Silloin Jumala sanoo, maistakaa siis sitä rangaistusta, johon ette uskoneet. Ole kärsivällinen niin kuin aiemmatkin määrätietoiset lähettiläät olivat, äläkä kiirehdi heidän rangaistustaan. Kun he näkevät sen, millä heitä uhattiin, on kuin he olisivat viipyneet vain hetken päivästä. Tämä on sanoma, joka sinun on vietävä, eikö syntiset tuhotakin. 47. Muhammadin suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Jumala antaa niiden työn mennä hukkaan, jotka eivät usko, vaan estävät ihmisiä kulkemasta hänen tiellään. Niiltä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä ja uskovat siihen, mitä Muhammadille on lähetetty, onhan se heidän herransa lähettämä totuus, Jumala pyyhkii pois heidän pahat tekonsa ja pitää heistä huolen. Näin siksi, että ne, jotka eivät usko, seuraavat valhetta, mutta ne, jotka uskovat, seuraavat Herraltaan tullutta totuutta. Näin Jumala esittää ihmisille virtauksia heistä itsestään. Kun kohtaatte uskottomia, taistelkaa heitä vastaan. Kun olette alistaneet heidät, sitokaa heidät köysiin, vapauttaaksenne heidät joko suosion osoituksena tai lunnaita vastaan. Tehkää näin, kunnes sodan taakka on laskettu selästä. Jos Jumala tahtoisi, hän selviytyisi heistä itse, mutta hän tahtoo koetella teitä toisillanne. Niiden teot eivät mene hukkaan, jotka surmataan Jumalan tiellä. Jumala johdattaa heitä, pitää heistä huolen ja kokoaa heidät paratiisiin, josta hän on kertonut heille. Uskovaiset. Jos te autatte Jumalaa, hän auttaa teitä ja vahvistaa teidän askelenne. Tuhoutukoot uskottomat. Heidän tekonsa menkööt hukkaan, sillä he inhoavat sitä, minkä Jumala on lähettänyt, ja hän antaa heidän tekojensa raueta tyhjiin. Eivätkö he ole kulkeneet maassa ja nähneet, kuinka niiden on käynyt, jotka elivät ennen heitä? Jumala tuhosi heidät, ja samoin hän tekee nykyisille uskottomille, sillä hän on uskovien auttaja, mutta uskottomilla ei ole auttajaa. Jumala viene jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja. Uskottomat saavat nauttia hetken ja syödä eläinten tavoin, mutta lopulta he saavat sijansa tulessa. Kuinka monia kaupunkeja olemmekaan tuhonneet, jotka olivat vahvempia kuin se kaupunki, josta sinut ajettiin pois? Niiden asukkailla ei ollut auttajaa. Onko se, jolla on selkeä todistus herraltaan, saman veroinen kuin se, joka pitää pahoja tekojaan hyvinä ja seuraa vain halujaan? Tämä on vertaus siitä puutarhasta, joka on luvattu hurskaille. Siellä virtaa puroja, joista eräissä on makeaa vettä, eräissä maitoa, joka ei happane, eräissä viiniä, joka on nautinto juojilleen ja eräissä puhdistettua hunajaa. Ruokana heillä on siellä erilaisia hedelmiä, ja he saavat anteeksi annon herraltaan. Ovatko he samanveroisia kuin ne, jotka joutuvat ikuisiksi ajoiksi tuleen, ja joille juotetaan kiehuvaa vettä, joka raatelee heidän sisuksiaan? Jotkut heistä kuuntelevat sinua, mutta kun he lähtevät luotasi, he kysyvät niiltä, joille on annettu tieto. Mistä hän oikein puhui? Näiden sydämen Jumala on sinetöinyt ja he seuraavat vain halujaan. Niille, jotka kulkevat oikealla tiellä, se vain lisää johdatusta ja antaa hurskautta. Onko heillä muuta odotettavissa kuin, että viimeinen hetki kohtaa heidät yllättäen, sillä sen kaikki enteet ovat jo täyttyneet? Kun hetki koittaa, mitä heitä enää hyödyttää ottaa varoitus vastaan? Tiedä, ettei ole muuta Jumalaa kuin yksi Jumala, ja pyydä anteeksi niin omia syntejäsi kuin uskovien miesten ja naistenkin syntejä. Kyllä Jumala tietää, missä te kuljette ja missä pidätte majanne. Uskovat sanovat, kumpa meille lähetettäisiin tästä asiasta suuraa kun he sitten saavat yksiselitteisen suuran jossa käsketään taistelemaan näet kuinka ne joiden sydäntä kalvaa tauti katsovat sinuun kuin olisivat pyörtymäisillään kuoleman pelosta voi heitä heidän kuuluisi totella ja puhua säyseästi sillä hädän hetkellä heille olisi parempi että he olisivat olleet vilpittömiä jumalaa kohtaan jos te kääntyisitte kokonaan pois rupeaisittekohan tekin tekemään turmiota maassa ja unohtaisitte sukulaisuussiteenne. Nämä ovat niitä, jotka Jumala on kironnut ja jotka hän on tehnyt kuuroiksi ja sokeiksi. Eivätkö he pysähdy pohtimaan Korania vai onko heidän sydämensä lukossa? Saatana on viekoitellut ne, jotka kääntyvät pois, vaikka johdatus on käynyt heille selväksi, ja hän on vallannut heidän mielensä. Näin on käynyt siksi, että he sanoivat niille, jotka inhoavat sitä, minkä Jumala on lähettänyt, me tottelemme teitä joissakin asioissa. Kyllä Jumala tietää heidän salapuheensa. Kuinka onkaan? Enkelit lyövät heitä kasvoihin ja selkään ottaessaan heidät luokseen, sillä he noudattivat sellaista, mikä suututtaa Jumalan, ja inhosivat sellaista, mikä miellyttää häntä. Hän antaa heidän tekojensa raueta tyhjiin. Vai luulevatko ne, joiden sydäntä kalvaa tauti, että Jumala ei toisi heidän pahuuttaan ilmi? Jos haluaisimme, näyttäisimme heidät sinulle niin, että tuntisit heidät heidän merkistään. Kyllä sinä tunnistat heidät heidän puheen parrestaan ja Jumala tietää heidän tekonsa. Me koettelemme teitä, kunnes tiedämme, ketkä teistä ovat kärsivällisiä ja valmiita kamppailemaan ja tiedämme, miten on teidän laitanne. Ne, jotka eivät usko, vaan estävät ihmisiä kulkemasta Jumalan tiellä ja vastustavat lähettilästä saatuaan selkeän johdatuksen, eivät pysty vahingoittamaan Jumalaa vähääkään, vaan hän antaa heidän tekojensa raueta tyhjiin. Uskovaiset, totelkaa Jumalaa ja totelkaa lähettilästä, älkääkä antako tekojenne mennä hukkaan. Jumala ei anna anteeksi niille, jotka eivät usko, vaan estävät ihmisiä kulkemasta hänen tiellään ja kuolevat uskottomina. Älkää väsykö, älkääkä solmiko rauhaa, kun olette voitolla, sillä Jumala on teidän kanssanne, eikä hän vietteiltä teiltä teidän tekojenne hedelmiä. Tämän puoleinen elämä on vain leikkiä ja huvitusta, mutta jos uskotte ja olette hurskaita, Jumala antaa teille teidän palkkanne, eikä hän tavoittele teidän omaisuuttanne, sillä jos hän pyytäisi ja vaatisi sitä, te rupeaisitte saidoiksi ja hän toisi teidän pahuutenne ilmi. Tällaisia te olette. Kun teitä kutsutaan kuluttamaan omaisuuttanne Jumalan tiellä, jotkut teistä ovat saitoja, mutta joka on saita, on sitä omaksi tappiokseen, sillä Jumala on vauras ja te köyhiä. Jos te käännytte pois, hän vaihtaa teidän tilallenne toisen kansan, joka ei ole kaltaisenne. 48. Voiton suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Me olemme antaneet sinulle selvän voiton, jotta tietäisit, että Jumala antaa sinulle sinun aiemmat ja myöhemmät syntisi anteeksi ja tekee armonsa sinua kohtaan täydelliseksi. Hän johdattaa sinut oikealle tielle ja antaa sinulle mahtavan avun. Hän on lähettänyt sakinan uskovien sydämeen, jotta he vahvistuisivat uskossaan. Jumalalle kuuluvat taivaan ja maan joukot, ja hän on tietävä, viisas. Hän on tehnyt näin, jotta uskovat, sekä miehet että naiset, tietäisivät pääsevänsä puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa he saavat asua ikuisesti, ja jotta hän pyyhkisi pois heidän pahat tekonsa. Tämä on suuri voitto Jumalan luona. Hän on tehnyt näin myös rangaistakseen teeskentelijöitä sekä miehiä että naisia ja monijumalaisia sekä miehiä että naisia, jotka kuvittelevat Jumalasta pahaa. Heidän pahuutensa päätyy heidän itsensä kannettavaksi. Jumala on vihastunut heihin, kironnut heidät ja valmistanut heitä varten helvetin. Se on huono Jumalalle kuuluvat taivaan ja maan joukot, ja hän on mahtava, viisas. Olemme lähettäneet sinut todistamaan, tuomaan ilosanomaa ja varoittamaan, jotta te uskoisitte Jumalaan ja hänen lähettilääseensä ja auttaisitte ja kunnioittaisitte häntä. Ylistään häntä aamuin ja illoin. Ne, jotka tekevät kanssasi sopimuksen, tekevät sen Jumalan kanssa. Jumalan käsi on heidän kättensä päällä. Joka rikkoo sen, tekee niin omaksi tappiokseen, mutta sille, joka pitää Jumalan kanssa tekemänsä sopimuksen, hän antaa suuren palkan. Ne beduiinit, jotka jättäytyivät jälkeen, sanovat sinulle. Eläimemme ja perheemme viivyttivät meitä, ano siis puolestamme Jumalalta anteeksi. He puhuvat kielellään sellaista, mitä heidän sydämessään ei ole. Sano, kuka voisi auttaa teitä Jumalaa vastaan, tahtoipa hän teille pahaa tai hyvää. Kyllä Jumala tietää, mitä te olette tehneet. Te kuvittelitte, että lähettiläs ja uskovat eivät pääsisi koskaan palaamaan perheidensä luo, ja se ajatus miellytti teitä, ja te elättelitte pahoja kuvitelmia. Olittepa te kurjia. Se, joka ei usko Jumalaan ja hänen lähettilääseensä, tietäköön, että uskottomille me olemme valmistaneet hehkuvan tulen. Jumalalle kuuluu taivaan ja maan valtius, ja hän antaa anteeksi kenelle tahtoo, ja rankaisee ketä tahtoo. Jumala on anteeksi antava, armelias. Kun te lähdette hakemaan saalista, ne, jotka olivat aiemmin jättäytyneet jälkeen, sanovat, antakaa meidän tulla mukaan he tahtovat muuttaa Jumalan sanan. Sano, että te saat tulla mukaamme, sillä näin Jumala on teistä jo aiemmin sanonut. He vastaavat, te vain kadehditte meitä. Kuinka vähän he ymmärtävätkään. Sanon niille beduineille, jotka jättäytyivät jälkeen. Teitä kutsutaan vielä voimakasta kansaa vastaan, ja te saatte taistella sitä vastaan, ellei se alistu. Jos te tottelette, Jumala antaa teille hyvän palkan, mutta jos te käännytte pois niin kuin edellisellä kerralla, hän antaa teille tuskallisen rangaistuksen. Ei sokealle, rammalle tai sairaalle lasketa synniksi, jos hän jää pois. Jumala vie sen, joka tottelee häntä ja hänen lähettilästään puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja, mutta joka kääntyy pois, sille hän antaa tuskallisen rangaistuksen.